Tuossa aikaisemmin, kun ei ollut paikkaa, mihin noita puita laittaa, niin tähän tuli laitettua joku määrä, koska tuosta nopeasti saatavilla sitten heti sisälle ja se menee aika äkkiä siitä. Ja sitten tää katos, niin toi vähän kesken vielä, mutta ei mikään sen kummosempi tuohon. Vähän samaa tyyliä, noin paneelit tonne alas tulee, mitä tuossa talossa on, niin saadaan se sama ilme siihen. Mutta joku tommonen ratkaisu ja tänne on sitten noita puita ladottu. Tuossa about pari viikkoa sitten sanoin Benkulle, että hei, haluaisitko tehdä niinku aamukahvit. Ja Benkkuhan on ihan fiiliksissä, jos se saa tuommoista tehdä. Mä en mennyt millään tavalla puuttumaan. Mä olin itse sängyssä, se sai tehdä ihan itse. Mä sanoin, paljon laitetaan puruja ja paljon laitetaan vettä, niin se onnistui tosi hyvin siinä. Sittenhän se onkin tässä niinku toista viikkoa melkein joka aamu tehnytkin. Mut joo, mä lähden nyt rullaamaan tonne töihin päin ja katsotaan minkälainen päivä on tiedossa. Tuossa on monta kertaa kysytty, paljon tuo Aqua niin kuin kuluttaa loppujen lopuksi polttoainetta satasella. Niin mun ajossa moottoriteen ajoa ja kehää, mitä mä ajan, eli 120 ja 80 toi työmatka, niin about 5 litraa keskimäärin satasella. Täällä ollaankin vähän jo pakkasen puolella nämä aamut. Ei kyllä toi talve tule yhtään innosta. Otetaan tästä aamulla heti työn alle tämmönen kaldina. Tämä myin asiakkaalle, mutta takapalato siellä ihan loppu. Ne olisi tänään ajatus vaihtaa sinne ja katsotaan, että vaihdetaanko samalla sitten myös takajarun levyt. Vaihdossa sitten tulee tuommoinen sukkula Type R ja sille Type R:lle mulla olisi kans heti asiakas, niin saisin sen mahdollisesti vaihdossa ja sitten Type R saman tien eteenpäin ja siitä sitten taas Crowni vaihdossa. Mutta tsekataan, että saadaanko sitä sitten maaliin asti. Palata tällä puolella hyvässä kondiksessa, mutta täällä toisella puolella ne on sitten laahannut. Eli siinä ei ole pintaa ollenkaan. Levyt hiotaan ja uudet palat sinne tilalle ja sit nippuu. Siinä on nyt uudet takajarrupalat paikallaan ja tosiaan ST246 Kaldinaa, nää löytyy ihan Motonetista. Seuraavaksi vanteet kiinni ja sitten koeajoon vähän. Nää oli tosiaan sitten Camryn takapalat. Tossa on osannut, jos joku haluaa tietää. Nyt on tästä aamusta tosiaan toi takajarruremppa tuohon tehty ja seuraavaksi koeajo siihen ja jatketaan päivää. Kaldina tosiaan käytiin myös katsastamassa ja nyt se on kilvitettynä ja asiakas tulee kohta puoli vaihtamaan ja katsotaan minkälainen vaihdokki tuli sitten tähän. Eli tuo kyseinen Type R tuli vaihossa. Sitä mä koitan saada tuosta eteenpäin ja mahdollisesti Crownin vaihdossa. Ja nyt mä lähden kotiin päin. Työpäivä takana, ei mitään sen kummempaa ollut. Tän sai hoidettu niin sanotusti maaliin asti ja tsekataan mitä illalla. Kävin nopea ruokaostoksilla ennen kuin tuli kotiin, niin nyt te himassa. La
lapset tosiaan saatu nyt nukkumaan ja mä tulin tänne autotallin puolelle ja katsotaan jotain, mitä saatais tänään aikaiseksi. Ois ajatus ottaa tosta Markista lattiaverhoilu kokonaan irti, eli lattiamatto. Lähdetään irrottelemaan ja katsotaan, mitä kaikkea saadaan aikaiseksi. Penkin alta löytyi tämmönen teräsharja. En tiedä mihin tarkoitukseen tämmöstä on käytetty tuolla Japanin päässä, mutta tämmönen löytyy. Siitä tulikin sitten koko lattiamatto pois kyydistä ja se sitten maalataan mustaksi. On tällä hetkellä harmaa, niin koko sisustan osalta olisi ajatus vetää mustaksi. Eli saadaan se harmaa sävy kokonaan pois. Tosiaan tämä vaihdekepipussi, kun se ei ole tarkoitettu tähän kyseiseen autoon. Mä vaan ostin ton ja lähdin sitä sitten sovittelemaan tohon. Ja nyt mä oon kiinnittänyt sen sillä lailla, että se on niinku tuolta reunoista kiinni. Ja se mitä mä kiinnitin, niin se on täältä toiselta puolelta tehty niin, että tonne on porottu pieniä reikiä. Ja sitten tää itse pussi on rautalangalla vedetty tuolta läpi. Ja sitten kärkipihdeellä pyöritetty toi kiinni ja leikattu ylimääräinen osa pois. Niin se ei ole millään liimalla. Koska mä en usko, että liimalla välttämättä pysyy niin hyvin. Totta kai varmasti pysyy, mutta mä näen tän niitä toimivammaksi ratkaisuksi. Mut se on siinä nyt paikallaan ja katsotaan miltä se näyttää autossa. Eli tässä nyt on toi vaihdekepin pussi paikallaan. Se on mallailtu tohon. Ja tuolta reunoilta se on tosiaan kiinni, että se ei oo niinku väliä. Silleen se tohon nyt asettui. Täällä mulla on tosiaan projekti vielä kesken, tuolta purettu sulakerasia irti, liittimiä irti ja tosiaan johtosarjan liittimet, jotka menee tonne konehuoneen puolelle, ne on kaikki irti ja läpiviennistä johtosarja sitten vedetty kokonaan pois. Me saadaan sitten sen suuntaa täältä muutettua, eli että se ei kulje tästä läpi, vaan me saadaan se piiloo sitten vedetty. Tällä hetkellä tää johtosarja roikkuu täällä. Ja täältä sama homma, kaikki ylimääräiset pois ja sitten puretaan sillä, että saadaan sitten nätisti vedettyä paikoilleen noin. Katsotaan sitten lopputulema, kun se on valmis. Ja se mitä tässä nyt autotallissa sain vielä aikaiseksi, niin täällä oli tuo iso sulakerasia. Mä koitan tehdä sillä lailla, että jos mä saan ton sulakerasian siirretty tonne sisälle, eli saa täältä niinku tyhjäksi ylimääräistä pois ja sitten johtosarja kokonaisuudessaan menee piiloon. Se on täällä nyt mulla kokonaan irti, mikä tulee tuolta hytin puolelta tänne eteen ja sitten täältä sulakerasian kautta menee takas tonne sisälle. Niin mä koitan modaa tän sillä lailla, että sais sen nätisti jemmaa tonne konehuoneen puolelta ylimääräistä niin sanotusti pois eestä. Ne on kaikki nyt merkattu noi liittimet ja tämän parissa sitten jatkan myöhemmin. Kello vierähtääkin niin äkkiä, kello on parhaillaan 11 illalla, huomenna taas työpäivä. Mut siinähän tää päivä vierähti, kiva että olit messissä tsekkaamassa mun tekemistä. Ja jos jatkossakin kiinnostaa, niin laita ihmeessä kanavan tilaukseen ja tykkää videosta jos tykkäsit. Laita kommentti alle, jos jää jotain mielen päälle ja me nähdään taas ensi viikolla, se on moro!